FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi. Tästä Barcelonassa kytee pieni sisäpoliittinen kriisi. Keskiössä on jälleen Neymar, kun Neymar viime kesänä lähti, mitään kovin äänekkäitä ylistyslauluja ei laulettu, se johtui siitä, että osapuolet erosivat hieman katkerissa tunnelmissa. Ensinnäkin, Neymarin lähtö tuli ilmeisesti seurajohdolle jossain määrin yllätyksenä. Toiseksi, osapuolet vaativat toisiltaan miljoonaluokan korvauksia sopimusrikkomuksista, sittemmin tilanne on rauhoittunut, mutta viime päivinä vanhoja haavoja on revitty auki. Mundo Deportivo uutisoi hiljattain, että Neymar olisi halukas palaamaan Barcelonaan. Sen jälkeen pelaajille on vuoron perään esitetty kysymys, haluaisitko Neymarin takaisin, on käynyt ilmi, että pelaajien vastaus on ollut aika yksimielisesti myöntävä. Ensin Ivan Rakitic vastasi, kyllä, sitten saman teki Filipe Coutinho, nyt Kadena Kope kertoo, että Lionel Messikin haluaisi Neymarin takaisin. Samaan aikaan Kope kertoo, että Barcelonan puheenjohtaja Josep Maria Bartomeu on käärmeissään pelaajien ulostuloista. Hänelle kun se on tietynlainen mainetappio, että pelaajat haluaisivat Neymarin takaisin joukkueeseen, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.